Seppä. Ja KTP, KPV pääsee jälleen peliä rakentamaan. Malmström kentän pinta. KTP tosiaan tiistaina täällä pelasi Urskissa MP:tä vastaan. Ja nyt KPV vuoro. Nyt kuolijahan Porro laittaa sitten Beukren vauhtiin. Beukren pääsee pallon. Ei ole paitsi jossa Beukren viimeistelyyritys, mutta Ville Seppä ottaa tästä ensimmäisen torjuntansa KPV maalilla. MP:n ensimmäinen maalipaikka. Kevin Beukre pääsee maalintekoa yrittämään, mutta Golihan Porin vapari liikkeelle, lentää sinne taka-alueen, heiltä jatkaa keskustaan, lähellä on. MP saada siitä vielä keskustasta jatkon aikaa, mutta Juisa Ihalainen katkoo tämän ja näin mennään kulmalipulle pitkästä sivurajaheitosta. Laksen heiton jälkeen. Tämä pelataan kuitenkin lyhyellä, kun KPV lähtee jo tilannetta puolustamaan. Hyvä keskitys tulee sinne kohti Golihan Poria. Lutti Laakso sieltä, mutta Golihan Pori ei pääse sieltä pienestä kulmasta ahtaasta paikasta jatkomaan. Jälleen MP hyödyntää tämän. Vähän samaan tapaan kuin myöskin tuossa KTP-pelissä, kun vielä vasemmainen pakkin paikalla tässä tilanteessa. Haapiainen pääsee nyt siirtämään pallon siihen keskelle. Hajermanen laukaus kaukaa lähtee, menee ohi maali ja Kimmoke siinä on, joten kulmalipulle mennään. Siinä Haapiainen pääsee entisen seurakaverinsa edestä pallon siirtämään Hajermanille. Ja Vehkonin Haapiainen päin, Heinosella nyt tilaa, Heinosen levitys vasempaan laitaan Arjan Golihanporille. Golihanpor lähtee etenemään Laaksonen leveydessä, Golihanpor leikkaa keskustaan ja lähtee laukomaan itse. Laukaus on hyvän näköinen, mutta hieman menee ohi. Ja myöskin Kimmokkeen kautta kulmalipulle mennään. Arjan Golihanpor hakee siitä jalkansa vapaaksi. Ja kyllä sen ottaa vielä Ville Seppä. Becker katselee, löytyykö sieltä pelaaja. Hieno pallo Böckeriltä Haapiaiselle. Haapiaisen jatko menee hieman yli maalin. Olipa upea syöttö Marcel Böckeriltä. Löytää Willem Haapiaisen ja pallo tippuu kyllä aika täydellisesti siihen Haapiaiselle. Haapiainen vielä ensimmäisen kosketuksen saa siitä Vehkosen ohi, mutta tänään nyt pääsee Kevin Beukreen palloon. Beukreen lähtee haastamaan Santsu Poulosta, pääsee etenemään sinne boksin sisään. Beukreen syöttö, maalin eteen se ottaa Kimmokkeen kautta kuringasta, mutta Ville Seppä ehtii tämän pelastamaan. Vielä hakki Kevin Beukreen tarjoulua sinne, että se on tänne Duninille keskelle. Siitä se kimpoilee KPV-pelaajien jälkeenkin. Tarvainen, Dunine, Tarvainen jatkaa liikettä. Ja nyt on hyökkäys vahvasti rakentumassa. Tarvainen pääsee etenemään edelleen. Pääseekö vielä maalipaikkaan? Tarvainen jo boksiin sisällä. Böcker puolustamassa ja Böcker onnistuu lopulta. Juuso Tarvaisen hienon nousun pysäyttämään. Tarvainen etenee sieltä väkevästi ihan sinne KPV-maalin lähistölle asti. Mutta Marcel Böcker sen lopulta sitten onnistuu pysäyttämään. Tässä lähtee Tarvaisen nousu ensin oman syötön jälkeen. Siitä pääsee Kuringa ja Böckerin välistä oikeastaan jatkumaan matkaansa, mutta lopulta onnistuu hollantilaiset. Malmströmin keskitys maalin eteen. Vehkonen puskee sen kauemmas. Kuringan pusku takaisin boksiin. Huhtanen lähtee nyt vastaan ja sitten on hätä Kuutasella siinä, kun hän vastaan tulee ja pallo pilkulle. Näin näyttää Jesse Salo. Tästä tilanteesta joten KPV:lle rangaistuspotku. Hölttä, Duni ja kumppanit eri mieltä tästä, mutta Jesse Salo on päätöksensä tehnyt. Huhtanen lähtee tässä vastaan, ei ehdi ensimmäiseen pomppuun. Ja sitten siinä osuvat kädet, no niin, sieltä tuommoinen pieni. Ja Santsa Poulos rankkaria ampumassa. Santsa Poulosin laukaus, se on pommin varma sinne oikeaan nurkkaan. Ja KPV siirtyy rangaistuspotkusta 1-0 johtoon, kun tunti Urskin sunnuntai-illassa täyttyy. Saralampos Santsa Poulos maalintekijänä, joten Harjas kirjauttaa itselleen kauden neljännen osumansa. Pallo sinne oikeaan nurkkaan ja näin KPV:lle avausosuma tästä tilanteesta. Santsa Poulos maalintekijänä ja nyt suorittaa myöskin MP-vaihdon. Tässä Kaupilla leveydessä. Pudotus Kuringalle. Kuringalle pomppaa nyt hieman. Pääseekö MP tätä hyödyntämään? Nyt sitten Santsa Poulos vaikeuksissa. Dunin karkaa aivan yksi läpi. Nyt on MP:llä sauma tasoittaa Dunin. Dunin sijoitus menee hieman ohi. Siinä on kyllä nyt iso sauma mikkeliläisille, jota Jonathan Dunin ei onnistu hyödyntämään. Siinä oli muitakin MP-pelaajia mukana, mutta ei saa Jonathan Dunin tästä palloa sisään. Oliko vähän liikaakin aikaa ja tilaa nyt MP-kapteenilla siinä asetella.
Tässä näin, siinä on keskinen ja Lujelutumpa vielä mukana. Lujelutumpa, anteeksi, Beukri tietenkin siinä mukana, mutta... Tulee Kilpeläinen ottaa pallon alas, sitten Lujelutumpa. Lujelutumpa kääntyi keskelle, tulee vielä Kesoselle. Kesonen sitten lähtee Kilpeläisen nosto. Keskinen on taustalla, Keskinen ottaa pallon alas. Edelleen Topi Keskinen pallossa. Sitten pallo maali nyt, ja sieltä ei pääse ihan MPP-lait jatkamaan. Ja näin siitä vapaa potku lopulta KPV:lle tulee. Topi Keskinen siinä on paikkaa rakentamassa, mutta ei saa sieltä sinipaidetta palloa sisään jatkettua. Ei se kaukana ole. Siinä on Beukre, siinä on Dyni myöskin kurottamassa. Laaksonen heittää palloa boksiin. Sinne se leijailee vielä maalin eteen. Sieltä tulee jatko ja sieltä tulee ottelun tasoitusmaali. Näin MP tulee tasoihin. Tämän pitkän rajaheiton jälkeen KTP-pelin tapaan ja Väinö Vehkonen taitaa olla se pelaaja, joka pääsee pallon verkkoon pommittamaan. MP toisessa perättäisessä ottelussa onnistuu rajaheittotilanteen käyttämään hyväkseen ja se johtaa nyt ottelun tasoitusmaaliin. Laaksonen heittää. Tällä kertaa hölttää itse jatkava pallo, tulee siitä Ihalaisen päästä ja sieltä pääsee Vehkonen Vasurilain kääntämään pallon verkkoon. Vehkoselle kauden toinen osuma. Mäkinen lähtee nyt haastamaan, ohittaa Kilpeläisen, pääsee sinne 16 sisään. Matala pallo maalin eteen, ei omia löydä. Vieläkö pääsee Hajerman seuraavaan, ei pääse. Kilpeläinen putsaa tämän. Ja sitten mennään toiseen suuntaan, Keskinen. Keskinen hankkii siitä heiton MP:lle. Raja heiton, katsotaan ehtiikö se sitä antamaan. Ei ehdi, Jesse Salo puhaltaa pelin päättyneeksi, 3 lisää ja minuuttia on täynnä. Ja Mikkelissä päädytään 1-1 tasatulokseen MP:n ja KPV:n välillä. Toisella jaksolla molemmat joukkueet kertaalleen onnistuivat. Ensin KPV rangaistuspotkusta Ari Santsu Poulosin osumalla ja sitten Väinö Vehkonen niittasi sivurajaheittotilanteen jälkeen MP:n tasoitusmaalin, joten molemmille 1 piste lisää.